Neonilla on paras pylly. Huono pylly. Ehkä se ei kakkaa kunnolla vai? Vittu mä jäin jumiin. Watch your eyes! Go go go! Tower is spotted. Reloading! Mä käytin hiilin vaikka. Missäs meidän... Takaa tulee kaksi. Joo, mä oon tässä ottanut. Yks kuollut. Sova on. Tuolla. Tuossa. Need healing. Reload him. No heals, I'll reduce. Sova's dead. One enemy remaining. Concussing. No charges left. 30 seconds left. For you. Salamat, thanks. Tos. Laatikon takana. No more deals, chamber. Kuka se toi? Do they still want it? Sieltä tuli breach chamber. Chamber teleportas vissiin. Sinne keskellä takas. Light shield ja Marshall, oh my god. Aika aggressive loadout. Forward! Peppu. Sillä ei yhtään flashia muuta spree. I'm out of here! Forever! Let go! Flash! One move, bro. Enemy B for you. One enemy remaining. Enemy spot B. Too bad. Too bad, Nabi. Go. Tosteen sun guardian. Jeep. Se vaan lähti vittuun. Aaaaaa! Jossain. Hän on kuollut. Hän on se muu vattaveilta. Mennäänkö me vielä samaan vai vaihdetaanko toiseen? Vaihdetaan vielä vaikka toiseen. Tuubi. Sitten mä ajattelin, että sä tulet kurkkaan. Joo. Joo. Ai. Remaining. Flawless. Amazing. Aikamoista teurasta. Mitäs vittua? Varmaan ne se vittua vittu saatana. Osti vaan tää spektrei. Niin oli vitusti no, rahaa. On. Oli kolmas mitä niillä voi olla? Joo, koska se ei säästä viimeisenkin roundin. Ne ei vieläkään aseita. Onks niillä nyt? Nyt niillä ei ainakaan enää rahaa aseisiin. Muutama. Kahteen aseeseen. Tarvitsä asettaus? Se heittää sitä sun asetta. Et haluaisi. Is that what they're doing? I like it. Mietin, olisinko ostaa opinnon. Aaaaaaah! Mä en pääse!
kolmaan koko ajan sokeena. Ihan jatkuvasti. One enemy remaining. Pääsee nää sinne. Ai, vittu. Last player standing. Pommi. Fight down, B. Clutch. Perkele. Korpeja oli siinä. Kanoja. Listen up. Kill them before they kill us. Pääsee nää, kun se heilisee keskellä tiedä sitä. Joo, no, mä sanon, että olin just syömässä. Lähetään toiselle puolelle. Doobidoobidoo. Aika paljon rahaa. Pitäisikö ostaa massi. Massi. Mitä mä siirtää? Massi! Taskussa! Massi! Lompakossa! Go, go, go! Millä me mennään? Mennään vaikka tänne. Heittää se padeeseen jutun noin ylös. Alkaa se orbi. Alkaa missä on. Come on, go. Concussing off your feet! Go, go! Blinding! One enemy remaining. Ja vähän myöhemmin. Flash out! Joo. Nyt voitte mennä. Kaikkia. Sori, sori! Plänttää, plänttää jonkin. Mä pystyny. Grabber! Kato siinä, se on tosi huono kuoma, kun se on koko sivukylki on niinku X-Bows. Someone's B. Tai toista tuot takaisin päin. Ai täällä. Kyykystä pois, kyykystä pois. Reloading. Toxin screen. Hi. Oi, sillä oli not over, you know. Sillä oli nahka siinä. Nahka, niin kuin nahka. Siinä oli nahka. Nahka siinä. Oi, pannari loppukin, perkele. Nahkatakkinen tyttö. Nahkatakkinen tyttö. You want to play? Let's play. Enemy A. Reloading. I'm out of here. Oi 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 oi, siellä on se. Onko se ylhäällä vai alhaalla? Ylhäällä vai alhaalla? Alhaalla. Korlo-uusi pää. Oi oi! Ne lähti molemmin. Chamber on midis. Chamber on midis. Varo ampuri kylkeen. Teille tota juttua päällä. Seinää päällä. Mä kuolin. Niin, mut kyllä Toastin ei katto näistä. Let's go! Vittu mikä epic gamer moment tää vittu tosi. Oho, ei tuolla, ku tuolla. Ja täällä, ja täällä tosi. Tulee kai sille. Tää on noloa, ku se ei nää mua, mut sit mä en osu sinne. Tää droppi, droppi. Mulla on kiva käsin paska mulla päällä, et mä en pysty vaan. Aika lyhyt eläisyys. Ei tuu sieltä. Kuuletko se ovi auki, jos se menee? Last player standing. Se lähti pois. Se lähti. Lähe. Laseja käteen ja sit tulee tosta ovesta. Tää on kolme turhaa. Ehkä päästä se. I know. Näetsä mun what must be done. Joo, ja yritän ampua se ympäri. Ihan vitu tyhmää. Se oli joko epic gamer moment tai ihan vitu tyhmä moment.
Tällä kertaa se oli vittu hyvä mun mielestä. Koska joku toinen ampuu sen. Koska mulla on hyvä, jos mun olisi annettu tappaa sitä. Se olisi näyttänyt joltain teksti semmoista Bollywood action momentilta. Mä saa, missä vaan lennetään vitusti. Ei oo rapulle raasta. Kato, kertu kuolee kohti maamusa. Tämä, thanks. Wow, concussing! Face your fear! Enemy A. Reloading. Wow, pysty sitä. I'm out of here! Healing you. Let's go! Enemy removed. Reloading. Mä laitan tänne paskaa, alkaa kattoka. Nowhere to... Ei oo hiiliäkään. No where to... Vittu perkele! I'm out of here! Careful now! Pade tulee mies paljon. Joo. One enemy remaining. Missä? Reach dropil, reach dropil. Tehty damage, tehty damage. What will it be this time? Have any patterns emerged yet? Mitä vittu saada? Attackers win. Now to mend what we have. No. No en mä tiedä. Mulla on vittu 5 tappoa ja 5 kuolemaa. Tää oli vitun muista vääntöä. Vittu kaikkea luovuttaa tässä, paitsi me. Tää on vitun muinen loser meidän tälle tässä pelissä oikeesti. Tuo surrender juttu pitäis ottaa pois vaan. No ei. Oh jaa, yeah, mä sain yhden tappoon. Hei, mun pingi on palautunut normaaliksi. Mahtavan mainiota. Se johtuu siitä, koska kaikki on perjantai-iltana käyttämässä nettiä, niin kun on mennyt nukkumaan kaikki loserit. Loserit meni nukkumaan. Niin. Oh,